Oikeaoppinen valmistautuminen on tärkeää maailmanloppua odotellessa. Väärinkäsitysten ehkäisemiseksi Lökötek on tuottanut tämän opetusvideon ohjaamaan sinua ja läheisiäsi kohti parempaa tulevaisuutta. Kun olet ilmoittautunut postapokalyptiseen suoseikkailuun, postilukustasi kolahtaa epäilyttävä kirje 2 päivää ilmoittautumisen jälkeen. Se sisältää Pernaruttoa. Älä avaa sitä. Noin viikko ilmoittautumisajan loputtua tulee toinen kirje. Se sisältää kisaohjeet. Lökökirje poikkeaa hieman normaalista PT-kisakirjeestä. Lökökirjeen varusteluettelosta voi löytyä muun muassa seuraavanlaisia esineitä. Tiukanammunia, viikset, jäätä, suojausväline, kansainvälinen, punaista, nauris, suuri haikala tai 5 paperimatkaa. Muistakaa tarkistaa kiellettyjen esineiden lista, sillä Lökötekin turvallisuusjaosto, Suopo, tutkii tavaranne tarkkaan ja takavarikoi suoluolastoissa kielletyt esineet, kuten kaiken ruotsalaisen. Lökökirjettä lukiessa sinun tulee osata lukea rivien välistä. Sinun tulee ymmärtää sarkasmia sekä sinua tulee olla onnea. Lökökirjeen tulkitseminen vaatii luovaa tulkintaa. Monet luulevat, että maailmanloppuun kannattaa valmistautua hankkimalla parhaat high-tech-tason varusteet ja vaatteet. Tämä on auttamattoman väärin. Valistunut lökörahvas käyttää hyväkseen kirpputorin ja mummon ullakon halpaa sekä runsasta tarjontaa, koska Lökötek niin suosittelee. Tärkeä osa maailmanloppuun valmistautumista on sopiva vaatetus. LITK jättää pukeutumisen tarkoituksella hyvinkin vapaamuotoiseksi ja pyrkii ohjaamaan pukeutumista ainoastaan sarjakohtaisin raamein. Teeman mukaisen pukeutumisen kannattaa panostaa ja vain mielikuvitus on rajana. Vuoden 2009 lökötoksen myötä kiellettyä on ainoastaan alastomuus ja sen lukuisat muunnokset. Lahjakulttuuri on tärkeä osa lököjotosta ja LITK suosittelee jokaista kisavartiota kehittämään omaperäistä sekä teemaan sopivaa lahjontaa. Varustautumista kannattaa miettiä kokonaisuutena myös kisakirjeen ulkopuolelta. Rastille tultaessa ilmoitetaan reippaasti kisavartion nimi ja aloitetaan mahdollinen lahjonta. Lahjonta ei ole suinkaan välttämätöntä, mutta se saa 3 tuntia vesisateessa paikoillaan istuneen rastimiehen vastaanottavaisemmalle tuulelle. Lahjonnan ei ole suotavaa kestää kovin pitkään, ja osavartiosta voi lukea samanaikaisesti rastikäskyä. Myös rastikäskyn oikeaoppinen luku on lököjotoksella taidetta. Rastikäsky voi olla kirjoitettu klingoniksi, sarjakuvana tai vaikkapa hakattu kiveen. Oikeasti. Rastikäskyt sisältävät paljon sarkasmia ja piiloviestejä. Ole siis tarkkana ja käytä mielikuvitustasi. Esimerkiksi karuselli ei välttämättä tarkoita karuselliä. Rastikäskyjen suorittamiselle ei ole yhtä ainutta oikeaa tapaa, vaan rastin voi suorittaa monin eri tavoin, väärin tai oikein. Rastisuorituksen tärkeimpiä elementtejä on itsellä mukana olevat tavarat, rastimiesten tarjoamat tavarat sekä suo, jos saatavilla. Rastisuoritus arvostellaan yleisimmin 2-osaisesti ja joskus 2-mielisesti. Rastista saadut pisteet koostuvat kisapisteistä sekä lököpisteistä. Kisapisteitä saatte rastin oikeaoppisesta suorittamisesta. Lököpisteitä voi kerätä lököhenkisyydellä sekä usein erilaisilla LJTK:n määrittämillä erikoiskeinoilla. Eniten kisapisteitä saanut joukkue voittaa, ainakin tietyissä piireissä, himotuimman palkinnon, vessanpöntön kannen. Lököhenkisimmälle vartiolle annetaan rukkanen. Ja tuuletukset päälle. Ja kameralle tuuletukset. Tää on verrattavissa maailmanmestaruuteen.
Onnittelusti, niin pelien maailma on yllätyksiä täynnä. Onni voi kääntyä mistä osataan. Mutta suo ei koskaan muutu. I know that all the ones I love would welcome me once more. In dreams I see them now, though it seems I'm bound to roam. My thoughts are still of Texas and of home.